Tänään rakennetaan Honka Frame runko, kuten näkyy, mutta nyt lähdetään videon pariin sieltä alusta eteenpäin. Tervetuloa matkaa rakentaa 3 viikossa mökki Lappiin. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Honka-rakenteen, Finnfoamin, Ramirentin, Senkon, Piristiilin, SFS:n, Bossin, Tiivistalon, Icopaalin ja Skaalan kanssa. Kiitos yhteistyökumppaneille. Nyt päästään sitten aloittaa itse runkohommat. Tänne on aikaisemmin Honka-rakenne toimittanut erikseen jokaiselle seinälle omat nippunsa ja kattovasat on sitten erikseen. No jokainen lajiteltu, jotta sitten työmaalla ei tarvitse arpoa, että mikä menee milläkin seinälle. Ennen asennusta on tietenkin hyvä käsitellä kaikki semmoiset palkit, jotka jää näkyville. Etenkin tuossa rungon puolella meillä jää sisäpinta sitten kaikki näkyville, joten ne kannattaa käsitellä ennen kuin lähtee asentaa, jotta myöhemmin ei tarvitse sitten siellä niitä kurkotella. Toinen homma, kun meillä lähtee tää betonipohjalta, eli tuossa on betonilaatta, niin totta kai imuroidaan se pohja huolellisesti ennen kuin lähdetään laittaa huopaa ja alajuoksua sinne paikalle, koska ei sinne haluta jättää mitään rakennusmateriaalia, mitä sinne ei kuulu. Ja kuten huomaatte, meillä on Bossi tässä yhteistyökumppanina, ja niitä koneita ollaan tässä perattu läpi ja katsottu tästä, että mitkä menee mihinkin. Niin seuraavaksi ruvetaan katsoa noin alajuoksut paikalleen tonne ja laitetaan huopa tuohon betonin päälle. Tää on vähän poikkeuksellinen pohjarakenne, että normaalisti nämä tehdään sitten ihan Finnfoamin rossipohjarakenteella nämä Honka Frame rungot, mutta tässä tapauksessa se rossipohjarakenne olisi ollut vähän kallis ja haastava tehdä, olisi sitten talo noussut entisestään korkeammalle. Niin tää sopii paremmin tähän maisemaan. Aina rakennetaan tontteen mukaan talot. Ensisilmäyksellä projekti vaikutti tosi mielenkiintoiselta, jopa se, että valmiiksi kerrankin kaikki on paikalla. Eli jokainen seinä on erillisesti omassa nipussaan ja kattorakenteet on omassa nipussa, jotta ei tarvitse työmaalla lähteä ihan hirveästi metsästä, että mikä osa kuuluu mihinkin. Oli tosi vakuuttavaa, kuinka hyvät kuvat meillä oli. Kaikki oli tosi selkeästi, jokainen seinä erikseen numeroitu A, B, C, D ja niin ikään. Ja kattorakenteet myöskin. Sekä jokainen nippu oli myöskin erikseen, että A-seinä, B-seinä ja niin päin pois. Eli ne pystyi suoraan nosturilla purkaa sitten ympäri tätä taloa ilman, että niitä tarvitsee ihan hirveästi lähteä kantamaan. Eli lähtökohdat hyvät, meillä on kaikki tavarat valmiina. No, sitten aina ennen kuin lähdetään runkotöihin, niin tarkastetaan pohjat. Koska jos siinä on jotain heittoa, niin vielä kerätään tehdä muutoksia. Tässä Bossi uusi tasolaaseri, itsestään tasaava. No niin. Mulla aikaisempi oli se HV300 malli, niin ainakin mä oon niissä vanhemmissa vehkeissä oppinut sen, että aluksi sammutetaan ja sit siirrellään. No sitten puolen metrin välein käytiin toi koko sokkeli läpi ja löytyyhän siinä sitten vähän heittoja. No heitot saatiin korjattua. Muutamaan kohtaan laitettiin pikku laastikakut sitten lisää, että saatiin tasaiseksi. Ja sitten niistä kohdista, missä oli sitten yksinkertaisuudessa oli pattia, niin oli sitten pakko ottaa vähän akkuhöylää käyttöön, että siitä näkyykin lastuulins jonkin verran. Mutta se alin kerros, sen suoraan saaminen on koko homman niin alku ja juuri. Että jos ei sitä tee kunnolla, niin ei onnistu koko kasaus. Tämä on muuten asennuksen kannaltakin huomattavasti helpompi, kun se on sisäpuoli valmiiksi perattu ja maalattu, kun tässä on nyt pyöritellyt näitä, niin laitetaan latauksia tänne. Laturin vasemmalla puolella on tyhjät ja oikealla puolella on täydet. Ja nyt koska täällä on niin lämmin keli, niin laitetaan vähän varjoa siihen päälle. Nyt sitten vaan hurlum hei ja ruveja pyörittelee. SFS ruvit. Ja näissä erikoista näähän kannat uppoutuu tuonne sisälle ja sitten näissä tuplakierre. Ja nyt tämä väliosuus, jossa ei ole kierrettä, niin tämähän pitää saada mahdollisimman hyvin sitten tuohon niin sanotusti liitosten välille, että mikäli siinä on mahdollista elämistä pysyy paremmin ja sitten mikä tärkeintä, niin saadaan vedettyä se kiinni ne osat toisiinsa. Nyt vedetään nämä liimatiivistemassat tänne väliin, jota tulee paketin mukana. Nämä on tiivistelun valmistavia. Ja tällä saadaan tämä rakenne sitten ilmatiiviiksi.
Joudutaan varmaan nostaa tässä alhaalla se pystyyn. Menikö sieltä puolelta hyvin? Samoin täältä. Pidätkö se pystyssä? Pohjassa näyttää olevan. Mä haluan tätä niskaan. Tässä on 3 erilaisia liitoksia. Tässä on lohenpyrstöliitos tälleen vaakaa. Tuossa on tappiliitos, tulee toi niinku pystyy. Ne jää huojuvaksi, siitä tarvitsee toisen kaverin asennuksessa. Sitten on nuo lohenpyrstöt tolleen pystyyn, jotka menee alas asti. Niistä mä tykkään, kun tiputtaa siihen, niin se lohenpyrstö jää niin tiukkaa siihen, ei tarvitse tukea sen enempää. Totta kai nurkkatolppia kanssa, mutta nämä välitolpat ei muuta kuin ruuvit perään ja kaveri voi hakea seuraavaa tolppaa. Näihin ei kuvien mukaan tarvitse laittaa liimamassa, koska nämä rakenteet ei mene läpi tästä rungosta. Kaikki, jotka menee rungosta läpi, niin niihin pitää laittaa liimamassa, kun se toimii se niin kuin tiivisteenä. Nyt me laitetaan ihan sen takia, koska aina voi tehdä pykälää laadukkaan. Tähän tulee tosi lykkäisiä ruupeja. SFS:ltä löytyy kaiken näköistä. Se oli ihan näppärä keino, kun mä kirjoittelin sitten suoraan tuohon alarunkoon aina, että mitä tulee mihinkin. Ei tarvinnut sitten jokaisen palkin kohdalla ottaa sitä piirustusta esiin, kun pystyi suoraan katsoa se, että mitä sinne oli kirjoitettu. Eli aina nämä ikkunaliitokset, vaikka tänne tulee ruvit molemmin puoli, niin vedetään sitten liinoilla kasaan, koska ruvit ei välttämättä muuten vedetä sitä tarpeeksi kiinni ja katto jatkuu ylöspäin, niin muuten meillä tulee yläpuolella sitten ongelmia, jos ei kaikki liitokset ole sitten varmasti pohjassa. No niin, sitten ruvetaan asentaa telineitä. Ramirent oli viime yönä toimittanut ne tänne, jotta sitten pystytään runkoon eikä sitten tule sen suhteen ongelmia. Niin nyt heti ensimmäiseksi meidän pitää tietää, mihin kohtaan me halutaan ne telineet pystyttää. Niin meillä tulee noin 10 senttiä se julkkari irti tästä sokkelista ja me halutaan siihen pikkuinen työtila kuitenkin. Niin lähdetään sillä, että laitetaan 30 senttiä tästä sokkelista meidän teline. Sitten jos me halutaan, niin me voidaan sitä vielä säätää, mutta sitten ei ihminen kuitenkaan ihan herkästi tipu ja sitten pystyy työskentelemään ja työkoneet mahtuu sitä välistä. Sitten ihan pikkunapsut. Sen tuntee, kun se jää pohjaan, ettei tarvitse hakata sitten hampaa tirvessä. Koska jos hakkaa hampaa tirvessä, niin sen tietää, että purku on myöhemmin vähän vaivalloisempi. Kun käytetään passia, niin säästetään paljolta vaivalta, kun mekin kasataan näin nyt 2 kerrokseen. Tasu tulee tonne yli 230. Siellä halutaan, että pysyy sielläkin sama eteisyys tuosta seinästä. Jos ei ole ikin kasannut telineitä aikaisemmin ja vuokraatte ne Ramirentiltä, niin suosittelen, että ottakaa tässä kohtaa sinne kaveri apuksi, kun kasaatte sitä ekaa osuutta. Koska tää on se niin sanotusti se vaarallisin vaihe. Nyt meillä on eka siinä paikallaan kehikko. Voidaan vielä tarkastaa, että ollaan suurin piirtein siinä, missä kuuluu. Samaa vaan toistetaan. Ja nämä samat vaakatuet, näähän toimii kaiteena. Nämä, niitä pystyy käyttämään kaiteena suoraan tuolla ylemmissä kerroksissa. Ja myöskin sitten näiden päälle
näiden pyöreiden putkien, niin tähän tulee suoraan tasot. Eli jos työskentelykorkeus olisi nyt tässä, niin tähän vaan laitettaisiin tasot päälle. Helppoa. Noin. Mikat säädöt. Ja nyt me laitetaan, koska meillähän nousee myöhemmin nämä telineiden jalkakorkeus tulee olemaan tässä, niin sisäpuolelle me ei tarvita jatkotolppia, mutta ulkopuolelle sitten tarvitaan jatkotolpat. Me saadaan ne sen verran ylös, että me pystytään sitten laittamaan vähän niin kuin katon räystääseen asti se teline. Kyllä niitä puutelineitäkin voi harrastella, mutta kyllä se niin kuin turvallisuus tulee aika nopeasti vastaan. Ja nyt tämmöisenkin tapauksessa näiden telineiden kuljetus tänne työmaalle olisi se suurin osuus tässä. Vuokrat näissä on kuitenkin aika edullisia. Sää on yllättänyt positiivisesti. Mä oon tänä vuonna, mulla on osunut ainoastaan pihalla 1 hellepäivä. Ja nyt sitten ollaan täällä helteessä tekemässä. Onneksi noi sääkset sun muut on vasta nyt tullut sitten kiusaamaan tässä. Että toivottavasti olisi koko 3 viikkoa tämmöistä samanlaista. Se tuli huomattua tuossa projektin aikana, kun liitosten paikalle laittaminen, vaikka meillä oli ristimitat kaikki kunnossa, niin silti välillä joutuu lekaa käyttää, koska puu on aina puuta ja loveukset on loveuksia ja sinne tulee liimamassat kaikki jokaisen loveukset käytännössä väliin, niin ei se tarvitse olla tommonen pitkä yli 10 metrinen palkki, kun milli johonkin suuntaan ja toinen on toiseen suuntaan milli, niin yhtäkkiä se vähän hankaa vastaan, niin sitten semmonen pikku piskarsi leka siihen, eli hienosäätö vasara niin sanotusti, koska me ei liikuteta metrejä, vaan me liikutetaan millejä, niin sitten kun tommonen palkki painaa kuitenkin 200 kiloa noin järeimmät, niin ne ei ihan hievahda vasarasta, tai vasarasta saa korkeintaan pahan jäljen sitten, joka tuli myöskin huomattua, että kun pidetään lautaklapia ja siihen lyödään, niin laudat vaan meni palasiksi, että runkkoon sitten tuli viime kädessä jäljet, kun pysytettiin vasaralla. Leka hyvällä, vähän semmoisella pyöreillä päädyllä, niin tosi näppärä sillä naputellaan niitä paikalleen. Tänään aamu alkoi sillä, että saatiin tieto, että meidän nosturikuljettaja ei pääse ihan aamu 8 tänne. Tehtiin sitä nosturikuskia odotellessa myöskin, laitettiin nämä ramirentitelineet sitten tuohon kuntoon ympäriinsä ja laitettiin ihan kaiteet, että eilenhän se jäi vähän vaiheeseen. Nyt meillä rupeaa olemaan ramirentitelineet valmiina. Tonne laitetaan vielä palanen ja tohon 2, jotta on vähän turvallisempi liikkuu ympäri. Tonne myöhemmin sitten kun finfoamit nostetaan eteenpäin, niin saadaan telineet sinne, mutta täällä pitäisi varmaan minä hetken hyvän lähteä tulemaan sitten toi nosturiauto tohon, niin päästään sitten nostelemaan näitä yläosia tästä eteenpäin. Nyt on tässä kuitenkin huomattavasti turvallisempaa, tässä päästään työskentelemään ja vaikka tässä ei nyt välttämättä kaikki laita etukaidetta, niin itse ainakin tykkää joku muistuttamassa tuossa polvella sitten, että ettei tästä suoraan kippaa alaspäin. Tässä kuitenkin pitää työskennellä se palkin kanssa, niin meillä ei voi olla sitä yläkaidetta tässä. Mutta takana tuplakaiteet niin kuin kuuluukin. Ja onhan tää vähän erilaista työskennellä, kun telineet on kunnossa. Kun aika monesti nyt tää asia on se, mistä säästetään ja laitetaan jotkut puutelineet tai yksittäiset telineet, joita sitten jokaisen palkin kohdalla siirrellään, niin ne ei oikein toimi. Ja sen jälkeen kun kuljettaja tuli, niin päästiin sitten nostamaan noita palkistoa paikalleen. Ja ensimmäiseksi tuli näiden niin kuin alakerroksen yläjuoksut niin sanotusti paikalleen sinne, jotka tuli molemmille puolille. Lähdettiin tuosta kaikista haastavimmasta seinästä, joka on tonne terassille päin. Ja sen jälkeen lähdettiin siitä sitten kiertää tämän talon ympäri. 270 kiloinen palkki, niin sitten kaikki nämä puujäästeet täällä pois, ettei mitkään purut tai vastaavat jää sinne väliin, koska on huomattavasti hankalampi saada sitä tiiviiksi. Odota! Mä yritän nostaa sitä vieläkin. Noin! On tää saatana hyvä systeemi. Toisesta päästä palkki sinne tappi paikalle ja täältä pääsi sitten lohepyrsty tänne ja
sitten kun se on tuossa hollilla ja lohipyrsty, niin sit vaan asuttelee noin pikkutölpät paikalleen ja siinä on kädet vapaa, kun päädyt pysyy paikallaan. Nättiä. Tästä tulee frame-rungon yksi parhaimpia hyötyjä. Nythän meillä on kattotuoli ja alapääpaikka täällä jo valmiina. Tää on suoraan lohipyrstöliitoksella, että sit harjalle tulee vastaavanlainen ja siihen vaan napkops ja valmis. Eli tänne ei tarvitse mitään kulmarautoja tai muita laittaa sit niille. Jäykisteet on valmiina. Nyt jos SF:ssä innostuu, niin tässä olisi hyvä veikkaus teille katsojille, että kuinka monta metriä tulee yhteensä näistä ruuveista tämän projektin aikana, kun nämä on aika pitkiä. Täällä on 300 ja 220 ja 160, että jos laitetaan nämä pitkät runkoruvit yhteen, kuinka monta metriä siitä tulee. Veikkauksia tuohon videon alapuolella. Nyt joutuu vetämään ruvit kohtuullisen syvälle, koska meidän pitää kuitenkin saada se toi liitos tonne. Sitten me saadaan hyvin tällä kärjellä nyt mitattua, että kuinka syvä se niinku oikeesti on. Se on niinku melkoisen syvä. Eli jotta meidän ei tarvitse ihan jokaisen palkin kohdalla tuijotella papereista, että mikä nyt siihen väliin tuli, niin mä nyt kirjaan tänne. Tää loppuu kaikki kolmosia. Vaikka se tälleen nyt muistaa, että kaikki on kolmosia, niin sitten kun tuossa nostellaan 10 palkkia edestakaisin, niin sitten ei enää muistakaan. Sitten toinen puoli. 2. Sitten tulee 7. Ootas hetki, katsotaan kummin päin se oli. Ja nyt näitä palkkeja, koska nämä on määrämittaisia, nyt meidän pitää saada ne tarkalleen oikeaan korkoon. Siksi mitataan ja tarvittaessa hataan sieltä se pikkusoiro pois, koska sitten se yhdistyy tuonne runkoon kanssa samalla tavalla. Ja nyt tällä haetaan tempoa. Mä otan joka nurkasta tosta sen mitan, koska ettei käy niin päin, että siinä on just se kive palanen sitten välissä ja sitten sen mukaan mitataan ja kieleen mennään. Meillä on 2 tolppaa sahattu ja seuraavat 2 sitten tolppaa, jotka ottaa tuon yläkerroksen parven painon. Niin mitataan nyt, että kuinka paljon niistä tarvitsee vielä leikata pois. Sitten vedetään sen takia nyt tähän 2.2. Tähän helpompi olisi ollut laittaa tää 2.1, mutta se sattuu olemaan tuolla ihan alimmaisena. Niin nyt saadaan tää heti jo vähän paikalle. Nyt koska nämä on kaikki kantavia näkyviä rakenteita, niin tästä ei voida ruvata täältä, vaan vedetään näistä valmiista sitten tappiliitoksista, niin niistä on vedetty ja ruvithan jää sinne piiloon. Eihän niitä ikinä avata. Vai mitä? Ja sen jälkeen kun se oli paikallaan, niin päästiin sitten laittamaan pystyjä molemmille sivuille, jotta saatiin nämä matalemmat seinät sinne parvelle, joka myös jää osittain tuplakorkeaksi tilaksi, niin saatiin sinne puolelle palkit. Ja sitten nämä yläpuolen kolmiorakenteet sitten tehtiin sen jälkeen. Se oli ihan oikea ratkaisu. Aika paljon joutuu tommosia liinoja tässä kuitenkin käyttämään. Ja sitten leka ja kumivasara. Kumivasara on siinä hyvä, että kun joku palkki, kun niissä on kuitenkin se millin väliä siellä, jotta ne menee paikalleen, niin saa just säädettyä sitä, että se tulee pinnat siistimän näköiseksi, kun ne ei hammastele. Ja sitten toinen, mikä siinä on tärkeä siinä lekassa taas, kun nostaa niitä palkkeja paikalle, etenkin ton katon kohdalla sitten, tai ton yläpuolen kolmiopalaset, jotka laskeutuu sinne alas, niin heti, jos se on pykälänkin, millinkin vinossa, niin se saman tien hirttää kiinni. Niin sit kaikkein paras on silleen, että ei lekalla täysiä lyöminen, mutta lekalla semmonen pikku napauttelu siihen ja samanaikaisesti painaa tai vedättää sitä. Niin sillä kun saa se pikku tärähdyksen ja sitten vedon tai työnnön päälle, niin sit se yleensä suljahtaa aika hyvin sinne perille. Asennuksessa mun mielestä yllätti se, että kuinka hyvin kaikki meni paikalla, etenkin tää ensimmäisen kerroksen katto kautta se välikerros siitä, kuinka nopeasti siihen meni palkit ja
Itse mä samankokoisia palkkeja on paljon tullut pystytettyä, kun mä teen monesti yksin pystytän noita lasiterasseja, niin ne palkit on suurin piirtein samankokoisia. Ne on parhaimmillaan ollut 5 metrin mittaisia, jotka on sitten yksin joutunut nostaa paikalleen. Niin se oli tuttua hommaa, niin tässä pääsi sitä sitten käyttämään. Ja se on aika makea, kun ei tarvitse muuta kuin saada molemmista päin sinne niin kuin hollilleen. Se ei tarvitse olla millitarkkaa, kun siellä on se lohenpyrstöliitos, joka sitten vedättää ne kunnolla siihen paikalleen. Niin ne meni aika sukkelasti, samoin sitten painavimmat. Muut nosti sitten nosturilla siihen ja mä pystyin heittämään niitä kevyitä sitten paikalle ihan käsi. Ja on tästä pituudesta jotain hyötyä. Joku sitten siellä varmaan naureskelee, että minkä mittainen kaveri. Niin 193 ja kengät jalassa, niin varmaan se 195. Että kyllä se ulottumaan sinne 2 metriä 60 senttiä pystyy kattoa purkaa ja tehdä ilman mitään telineitä. Niin se riittää aika monessa paikkaan. Nämä järeimmät palkit, niin mitä asiaa nostellaan. Vaikka 2 tyttöä yrittäisi, mutta kun toiset pääsi on se tappiliitos, niin se äkkiä sylissä. Tää on kyllä... Täytyy myöntää, että ekaa kertaa kun tämmöstä on pystyttämässä, niin on aika vakuuttunut. Ja sit alas. Nosturikuljettaja joutui sitten lähteä kotia päin. Kattoo muksun perään, niin joutui sitten nostaa kaikki noin niin sanotusti katorakenteet tonne ylös ja nostaa ne loput sitten käsiin. Et onneksi se kuitenkin sen verran pystyi vedättää pidemmäksi päivää, että saatiin noin kurkihirret paikalle. Ja tässä tuli 2 kurkihirrettä sinne, kun tuolla on niin pitkät jännenvälit. Niin sinne sitten se on kans mun mielestä vähän turha järeä, mutta se on ainakin kestää. Ja onhan se hyvän näköinen, kun ne runkorakenteet on kaikki näkyvällä. Nyt sitten naputeltiin vielä ne kaikki katorakenteet sinne paikalleen. Ja ruuveissahan me jonkin verran nyt jouduttiin niin kun jättää tekemättä, eli moneen saumaan me laitettiin vain yhtä ruvia, jotta sitten päästään nopeasti eteenpäin. Et meillä on aikamoinen ruvaaminen sitten vielä jäljellä. Vielä yksi tipsi tuohon, mikäli teillä tulee tämmönen 2-kerroksinen kämppä ja siellä tulee jotain kaiteita, niin tuossa me yksikin kattotuoli tai tommonen kattopalkki jouduttiin ottaa pois, koska me ei oltaisi saatu kaiteita kasaan. Tässä on hyvä esimerkki kaiteesta, että on pakko laittaa nimenomaan oikeassa työvaiheessa, koska sen jälkeen kun tähän tulee kattotuoli paikalleen, tää on niinku lukittunut sit sinne. Sitten ei enää asennus onnistu. Tai onnistuu se, mutta ei tule enää tappiliitoksia. Siitä etukäteen varoiteltiin ja kyllä me nyt yritettiin katsoa sitä, mutta tulipa huomattu ihan kantopää kautta, että ne kaiteet lukittuu noihin runkorakenteisiin ja niistä tulee sitä kautta niinku jäykistäviä elementtejä myöskin, että niitä ei saa enää jälkeenpäin sinne paikalle. Tosi näppärää, täytyy sanoa, että itse kyllä mä tästä työtuloksesta on ylpeä, että siinä on 2 työpäivää takana ja siinä on jo käytännössä runko valmis. Torstaina kun tulee nosturi takaisin, eli pari päivää päästä, niin sitten tehdään toi terassin puoli. Siitä nyt päästään sitten muuten jatkamaan tossa. Tässä on jäykistäviä rakenteita, tässä on vinoreivaa, siinä on vaakareivaa, siellä on toista vinoreivaa. Tuohon tulee ekaksi vaakaa, sen jälkeen tulee oikealta puolelta vasemmalle tulee ristiin ja sen jälkeen täältä vasemmalta puolelta alhaalta tuonne oikealle ylös ristiin. Niin nämä asennetaan tuohon paikalle ja mä tein pikku työstöt tähän vähän viistä tuota reunoja, niin istuu helpommin sinne paikalle ja sitten laitetaan toi sama liimamassa tiivisteet, jota käytettiin kaikissa runkorakenteissa, jotka menee läpi. Semmoisissa ilmoissa esimerkiksi niin kuin tässä ei tarvitsisi käyttää liimamassaa, koska tämä rakenne ei mene läpi, siitä ei pääse ilma menemään läpi. Vähän samasta syystä, kun tässä ei saa vetää ruuveja rakenteesta kokonaan läpi. Eli jos tähän laitetaan puu, niin se ruuvi saa maksimissaan tulla tänne, että se ei saa mennä sitten ylitse siitä. Sen takia meillä on eri kokoisia ruuveja löytyy tästä paketissa. Nämäkin vedetään 160, mutta silloinkin joutuu vetämään vähän viistoa, jotta se ei sitten tule läpitte asti. Mut joo, aika kivasti on mennyt kaikki nämä paikalle, että ei ole pientä tietenkin tämmöstä hienosaista työstöä. Ei mitään se isompaa, jota ei Timpurin perustyökaluilla saisi ratkaista. Nää on ihan hyvä tehdä ihan pikku viiste tuohon reunaan, koska se, että jos se
puu on aina puuta. Niin se, että kun nää menee ihan millille eikä näissä ole sitä liikkumisvaraa. Niin se, että kun sä yrität lyödä sitä toista tähän paikalleen. Jos se on milli tuossa sivusta, niin se vaan lohkaisee tästä tää kulma. Se kulma jää sinne sisälle väliin ja sit se ei mene kunnolla kiinni ja se toimii aika moisena kitkana. Niin se, että kun ihan pyyhkäisee tämän reunan näin siitä, niin se ohjautuu myös paremmin sit sinne sisälle. Eikä sitten jäisi se hajonnut kulma sitten sinne väliin. On se kans hyvä, kun meillä on Ramirentiltä kunnon telineet täällä. Pystytään työskennellä ja kohta päästään kasaan vähän lisää, kun mennään sit katon pariin. Ois tämmösiäkin jossain lautapinon päältä vähän erilaista asennella. Laitetaan hiukan liimamassaa sinne väliin. Huomattiin tossa, että se toimii kans liukasteena hyvin, että vähän paremmin menee sinne hahloonsa. Ja sitten tietenkin neuvottelijoiden asennuksessa kanssa. Se mua yllätti, että kuinka nopeeta oli pystyttää. Me saatiin ekana päivänä koko alakerroksen runko pystyy ja tokana päivänä saatiin sitten, vaikka nosturikuljettaja ei ollut kuin 8 tuntia, teki tämmöisen vajaapäivä ainakin tälleen reissuhommien näkökulmasta, niin me sitten nostettiin käsin kaikki nuo kantavat kattorakenteet ja jopa itse asiassa tää parven rakenteet tuli siinä huomattua, että nopeammin menee, kun otti käsiin ja nosti ne sinne paikalle. Kyllähän ne jonkin verran painaa, mutta omalla pituudella tää oli just se sopiva korkeus, että pääsi nostelemaan niitä aika kevyesti tonne paikalleen. Ja sitten kun ne menee lohepyrstöliitoksella liitoksella, niin siinäkin esimerkiksi kattorakenteessa, kun niitä nostettiin sinne paikalleen, niin huvittavaa oli se, että kun me iskettiin aluksi toiselle puolelle ja vähän annettiin pikkasen lekaa ja joutui siinä vääntämään. Ja sitten mäkin totesin, että nyt ei enempää lekaa, nyt vaan vauhdilla kaikki kattorakenteet paikalle. Sitten siinä vaiheessa, kun nosti toiselle puolelle ne kantavat kattotuolirakenteet paikalleen, niin kuuluu vaan kloks, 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 kun ne meni samaan aikaan toiselta puolelta, koska tämä runkorakenne, kaikki on sidoksissa toisiinsa, sen takia koko alajuoksu ei saa ropata maahan kiinni ennen kuin se koko rakennus on kauttaaltaan valmis. Koska ne liitokset on suunniteltu tietokoneella, että ne menee sinne, ja jos te joudutte käyttää jotain sahaa tai leikkuutyökalua siihen, että saatte jonkun menemään paikalle, niin te olette tehneet jonkun virheen siinä vaiheessa. Se mua yllätti, kuinka tarkkaan ne kaikki oli. Ja ne haki aina paikkansa ja sitten totta kai joutui liinoilla vääntää niitä, että sai paikalle ja kohdalle. Mutta se mua niinku yllätti isosti. Että mä olin ihan varma, että siinä vaiheessa, kun meillä on kehikko valmis, niin me otetaan reivaa ja ruvetaan vetää jostain viereisestä puusta tai otetaan sprinteri perään koukkuja ja painetaan kaasua tosta, että kokeillaan, että kähtääkö talo, mutta ei. Ja sitten liimamassaa, sitä menee paljon ja siitä ei kannata hirveästi säästellä, että sen saa kyllä ylimääräisesti sitten otettua pois. Ja me sitten laitettiin nimenomaan ulkoreunoille vähän enemmän, että se pursuu ulospäin. Siellä se ei ole niin merkityksellistä ja yritettiin laittaa vähän kevyemmällä kädellä noihin ikkunapieliin ja semmoisiin niin kuin ovenpieliin, koska niistä joutuu sitten joka ikisen raapii pois, että pääsee sitten ikkunoita asentaa hyvin. Ja rungossa on kaikki valmiina ikkunatyöstöt ja lopeukset, ne se tulee sitten ikkuna-asetusjaksoissa niistä lisää. Mutta lyhykäisyydessään mun mielestä todella helppo asentaa runko. Varsinkin kun oon tehnyt runkotöitä itse kuitenkin aika monta vuotta, niin tää oli niinku lastenleikki tää rungon pystytys. Ja vakuutti myös siinä mielessä, että mun oma uuden kämpän rakentamiskuume taas lähtee uudelle laukalle, kun tulee tämmöisiä makeita projekteja vastaan. Mistä se tietää sitten, että onko se tää Honka-rakenteen frame-systeemi seuraava oma kämppä. Kyllä niinku tää rakenteelliset ratkaisut niin miellyttää omaa silmää, koska mä, jos joku tykkää siitä, että kantavia rakenteita ja tommosia jätetään näkyviin, oli se kysymyksessä ylipitkät avoimet räystää tai sisäpuolen kantavat palkkirakenteet, mutta tässä on ne kaikki. Eletään täällä valvova silmä alla. Täällä on meidän oma kamerakalusto ja asiakkaankin piilotettu kameroita pitkin puita. Eli seuraavan jakson merkeissä me tehdään tähän katto. Siihen tulee uskomattoman hyvät lämmöeristeet. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Pysykää kuulolla. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Nähdään ensi viikolla. Se on moro.